Tervehdys taas. Nyt päästään jatkamaan tämän tulevan Verstaan ulko-oven entisöintiprojektia. Ja viime kerrallahan päästiin sitten tähän asti, että saatiin poistettua nuo rapsakat paneelinkappaleet tuosta ovilevystä ja laitettiin siihen vähän uutta tervapaperiakin sen vanhan historiallisen peilioven suojaksi. Ja sitten mallailtiin ja sahattiin jo tätä uutta panelointia tähän alareunaan. Ja tämähän on nyt sitten tätä samaa paneelia, jota täältä nurkista löytyy ja jolla tämä alunperinkin on sitten paneloitu tämä ovi. Voisin tuosta pikemmin näyttää vielä niille, ketkä ei nähnyt edellistä jaksoa. Eli tässä on aikanaan tämän rakennuksen ulko-oveksi tehty tämmöisestä oikein vanhasta pintapeiliovesta tämmönen uusiokäytetty ovilevy, eli siihen vedettiin sitten vaan ulkopuolelle tervapaperia, panelointia ja maalattiin ja näin jatkui tämän vanhan ovilevyn elämä ja sitä sitten myös oli korotettu, eli alhaalla on tuommoinen jatke ja yläreunassa vielä hiukan isompi jatke, eli tuommoinen tosi matala ja kapea ovilevy siis alun perin kyseessä. Mutta jees, ei kai siinä. Jatketaan nyt sitten tämän homman parissa, eli aletaan sovittelemaan noita uusia paneelin kappaleita. Okei. Otetaanpa nyt sitten nämä paneelit tänne ja katsotaan, että kuinka ne istuu. Tai miten tämä keskisauma istuu. Tuolta nyt kun katsoo, niin eihän nuokkan päät ihan justiin saa. Että se on sitten maalilla ja ehkä kitillä korjautu, jos siellä jotain pientä poikkeavuutta on, että nuo on varmaankin ihan käsisahalla sahattu. Että ei nyt ihan välttämättä just oikeassa kulmassa ole kaikki, mutta ihan riittävän liki kuitenkin. Ja nyt näyttäisi siltä, että nämä ihan riittävän mukavasti asettuu tähän. Aika hyvältä se näyttää ainakin meikäläisen mielestä, että tosta nyt sitten vielä vähän kun lähtee ensimmäisiä kiinnittelee, niin voi vähän tiivistellä aina sitä mukaan sitten noita rakoja. Mutta tällä lailla kutakuinkin näyttäisi, että aika hyvin ne siihen kuitenkin istuu ja mä luulen, että tuo sauma saadaan aika hyvin pitkälti kiinni ilman mitään maali- ja kikkailuakaan, että hyvältä näyttää näin alustavasti. Ja ylimääräistä on myös näissä paneeleissa ihan mukavasti, että ei pitäisi jäädä lyhkäiseksi mistään kohtaa. Nämä alimmat palat on niin pienet, että melkein tehdään sinne
esiporaukset nauloja varten. Ettei ne sitten halkeisi heti. Noin. Sinne ei kovin isoja paloja kyllä näistä jää, mutta toivotaan, että ne siellä pysyy. Vedetään hyvät maalit kauppaalta. Alareunaankin semmonen ohennettu öljymaalikyllästys, että se ei sitten imisi vettä itteensä lainkaan. No niin, ne alkaisi olemaan sitten siinä nämä paneelit. Uskoisin, että ne pysyy ihan näillä naulamäärillä. Sitten voitaisiin heittää tämä ylösalasiin tai itse asiassa ei sitä sitten tarvitse ylösalasiin alkaa heittää, että piirretään jollain suoralla puulla tänne viivat ja sirkkelöidään sitten sitä vasten siitä. No niin, tässä on meillä hyvä tämmönen suora lista. Otetaan täältä päädystä paikka, mistä se tulisi. Tosta kohtaa ja viivaa voitaisiin vähän jättää sitä näkyviin. Täältä sitten tosta kohin ja sitten vedetään tänne koko matkalle viiva. Noin. Se aika lailla siinä olisi tuo. Sitten nämä reunat vielä. Mukaillaan nyt tota reunaa tosta. Niin täältä näyttäisi aika hyvin tulevan sen mukaan. Ajattelin, että mä vetäisin nämä tästä nyt ihan käsivaralta tuon viivan mukaan ja säädetään nyt tuo terä sillä, että se nippanappa menee tuosta puusta ohitte. Mutta juu, katsotaan tosta nyt viivaa ja seurata. Sanoisin, että aivan riittävä hyvä, että toleransseihin menee. Aika siisti. Siisti on kyllä, että ei tässä sitten muuta kuin vaan maalia kunnolla näihin päätypuihinkin imeyttää oikein sillä lailla sitä hyvin ohennettua
pellavaöljymaalia. Sitten raapitaan nuot vanhat paneelit tuosta vielä ennen maalausta, kun tää on tämmöstä, että se siitä lähtee kumminkin korkkaa irti, niin saadaan sitten kauttaaltaan nätti tasainen maalipinta. Mutta joo, aika hyvä. Hyvä siitä tulee. Sitten voitaisiin heittää tämä ovi tuohon takaisin paikoilleen. Ja siinä se istuu. Kyllä se ainakin lähtökohtia ajatellen niin näyttää jo huomattavasti paremmalta. Että kynnyksehän se tuonne vielä vaatisi, kun tuosta on tuo karmi alaosa märäntynyt veksi, mutta eiköhän me siihen semmonenkin aikaiseksi saada. Mutta ensimmäinen prioriteetti olisi saada tähän maalipinnat, että se kestää tässä sitten auringon ja sään rasitusta, vaikka kyllähän tässä tuo tosiaan pitkä lippakin on päällä. Tässä on nyt sitten nämä maalit, joilla tuo ovi on tarkoitus maalata, eli lasipurkissa ohennettua pellavaöljymaalia, tuommoista valkoisen sävystä, ja sitten kävin hakemassa uuden purkin okraksi sävytettyä pellavaöljymaalia siihen varsinaista pintaa varten. Tuommoiset ponttipaneelithan kannattaisi periaatteessa maalata ainakin sen pontin osuudelta ennen asentamista, kun siinä saattaa tapahtua kutistumista ilman kosteuden muutoksista, niin sitten sieltä voi tulla näkyviin sitä vaaleata puuta tai pohjamaalia. Niin paras lopputulos syntyy sillä, että maalaisi ennen asentamista jo sillä pintavärillä, niin se ei ole sitten niin näkyvää, jos tapahtuu sitä kutistumaa. Mutta se on oikeastaan semmoisen huonolaatuisemman puun ongelma, että jos jotain semmoista niin nopeasti kasvanutta pintapuuta, niin siinä tapahtuu sitten jo paljon enemmän semmoista muutosta sen kuivumisen kanssa, mutta tuokin ovi, ne paneelit on aika semmoista tivistä ja sydänpuuta, niin niissä on paljon vakaampi se puu sitten, että se ei ole niin suurta se kutistuma, mutta varmaan päälle kun pelaa, niin maalaa sitten ne pontit myös ennen sitä paneeleiden asentamista. Pätee ihan ulkoverhoilussakin, että se on ihan fiksua, että se on kertaallensa vaikka maalattu siinä asennusvaiheessa jo. Tämä vanhan maalin poistotyövaihe ei nyt etene ihan kronologisesti, että tuossa tuli tältä osuudelta poistettua maalia jo ennen kuin asensin nämä paneelit, niin nyt sitten kohta videolla nähdään tämä osuus, kun rapsuttelin tätä, niin ei anneta se nyt häiritä, että käytännössä kumminkin tämä seuraava työvaihe on nyt tämän irtoavan vanhan maalin poistaminen. Näihin tämmöisiin vähän pyöreimpiin profiileihin, mitkä on myös aika leveitä, niin on hyvä tämmönen vanha, mikäs tää on, Bonum 2001 maaliskrapa. Siinä on tommonen teräkiinnitys ja siinä on nyt sitten tosiaan tämän mallinen tämä terä, että pystyy aika mukavasti tommosiin karviin pintoihin pääsemään tämän kanssa. Niitähän myydään nykyäänkin monenlaisia erilaisia näitä maaliskrapoja ja teriä, mutta tää on tosi näppärä. Alkaa kyllä olla jo aika loppuun ajettukin, että sitä voisi hiukan koittaa terottaa, mutta kyllä tämä omi varmaan tällä läpi käydään.
Sitä on nyt sitten taas yllätys ollut heinäkuu todella sateinen ja surkeita ulkomaalauskelejä ollut, että ei tahdo oikein olla edes 2 peräkkäistä poutapäivää putkeen, kun ilmankosteus on korkeata ja siinä saisi olla se vähintään 2 poutasta päivää peräkkäin, että tämmönen ennaltaan käsittelemätön puu varmasti kuivaa, kun se kumminkin sitä imasee sitä kosteutta tästä ilmasta. Ja tämä nyt on tässä sateen suojassa, ettei se suoraan pääse kastumaan, mutta en sitä arvaa lähteä maalaamaan ennen kuin on varmasti hyvät semmoiset kuivat kelit ollut. Ja nimenomaan tämän pohjamaalauksen osalta, että sitten kun on kertaalleen maalattu, niin se puu ei sitten imekään sitä ilmankostetta niin paljon, niin uskaltaa sitten vähän paremmin lähteä maalailemaan, vaikka ei olisikaan niin kuivia jaksoja. Mutta tämä on tosiaan, tämä heinäkuu ollut kyllä taas surkea, ei ihan niin surkea mitä viime kesänä, mutta kuitenkin vähän sama juttu. Luonnon kannalta kyllä hyvä, että on aurinkoista ja sateista, mutta ei niinkään maalauskelien puolesta. Katsotaan nyt, jos tässä vielä heinäkuun aikana päästäisiin maalaamaan tämä ovi, mutta jos se jää tekemättä, niin ei sille sitten mitään mahda. Kyllä se tossa nyt kumminkin lipan alla pärjäilee vähän aikaa. Elokuussakin on monesti vielä hyviä maalauskeleja. Mutta kohta päästään ainakin taas katsomaan, että mitä puutarhassa tapahtuu. Et täällä kirsikatkin alkaa pikkuhiljaa punertaa ja ihan mukavasti niitä nyt tässä tulee. Et täytyy vaan katsoa, että saadaan suojattua ne linnuilta ja sitten vielä ampiaisilta, kun ne kanssa alkaa kohta käymään niiden kimppuun, kun alkaa olemaan kypsänä. Mutta juu, kiitos katselusta ja palataan seuraavien videoiden äärellä.